Digimaailman symbolit. Tutustumme tällä videolla digimaailman kuvakkeisiin. Käymme läpi yleiset kuvakkeet, nettiselaimen kuvakkeet, sähköpostin kuvakkeet sekä langattomien yhteyksien kuvakkeet. Yleiset kuvakkeet. Näitä kuvakkeita on tietokoneissa ja älypuhelimissa. Asetukset. Hammasrattaan kautta voit muuttaa asetuksia. Valikko. Päävalikkoon pääset 3 viivan tai 3 pisteen kautta. Haku. Haun kuvake on suurennuslasi. Sijainti. Verkossa sijaintia tai osoitetta merkitään usein karttaneulalla. Puhelimessa asetat paikannuksen päälle tai pois kuvaketta napauttamalla. Kansio. Kansioon voit koota yhteenkuuluvat tiedostot, esimerkiksi lomakuvat. Kumoa. Kumoaa toiminnon, jonka teit viimeksi. Nettiselaimen kuvakkeet. Käytät internettiä nettiselaimella. Selaimia ovat esimerkiksi Edge, Firefox ja Chrome. Näyttävätkö kuvakkeet tutuilta? Kaikki ovat nettiselaimen yläpalkissa. Edellinen ja seuraava. Kun selaat nettisivuja, ne jäävät selaimen muistiin. Voit liikkua edellinen ja seuraava painikkeilla nopeasti sivuilla, joilla olet jo käynyt. Päivitä. Ympyränuoli painikkeesta voit ladata, eli päivittää sivun uudelleen. Pienennä. Viivapainike piilottaa avoimet selainikkunat, mutta ei sulje niitä. Saat sivut takaisin näkyviin alapalkista. Palauta pienemmäksi. Tuplaneliöpainikkeella pienennät selainikkunan kokoa niin, ettei se täytä koko tietokoneen ruutua. Suurenna. Neliöpainikkeella suurennat selainikkunan takaisin koko ruudun kokoiseksi. Sulje ikkuna. Rastipainikkeesta suljet ohjelman. Sähköpostin kuvakkeet. Maailman ensimmäinen sähköposti lähetettiin jo 50 vuotta sitten. Sähköpostia käytetään edelleen paljon työelämässä. Sähköposti. Sähköpostin viestikansi on kuvake. Liite. Viestin mukana lähetetty liitetiedosto. Tunnistat viestin liitetiedoston klemmarin, eli paperiliittimen kuvasta. Jos haluat lisätä omaan viestiisi liitteen, etsi paperiliittimen kuva. Siitä saat liitettyä viestiisi tiedoston. Lataa tiedosto. Lataa liite omalle laitteellesi. Lähetä viesti. Lähetät viestisi paperilennokin tai lentävän kirjekuoren kuvasta. Langattomien yhteyksien kuvakkeet. Wifi. Voit käyttää nettiä langattoman lähiverkon eli Wifin avulla. Monissa kouluissa, kirjastoissa ja kahviloissa on tarjolla ilmainen Wifi. Mobiilidata. Pääset nettiin myös puhelimesi mobiilidatan avulla. Sen merkkinä on näytön ylälaidassa 4G tai 5G. Jos liittymääsi ei kuulu rajatonta käyttöä, ota mobiilidata pois päältä ja vaihda wifiin koulussa ja kirjastossa. Säästät rahaa. Hotspot
eli henkilökohtainen tukiasema. Voit jakaa oman puhelimesi yhteyden muihin laitteisiin. Puhelimesta laitetaan päälle mobiilitukiasema, yhteyspiste tai hotspot. Puhelimesi muodostaa silloin oman langattoman lähiverkon, eli wifin. Bluetooth. Tämän tekniikan avulla laitteet muodostavat langattoman yhteyden lähietäisyydellä. Voit siirtää ääntä, kuvaa tai tekstiä laitteesta toiseen ilman johtoa. Nyt olemme käyneet läpi yleiset kuvakkeet, nettiselaimen kuvakkeet, sähköpostin kuvakkeet sekä langattomien yhteyksien kuvakkeet. Opitko jotakin uutta? Mistä haluaisit oppia lisää?